Huomenta vaan tästä Hossangin vuokratuvalta. Tultiin tänne eilen ja me ollaan tosiaan niiden hengen porukalla, että retki huudelikin on mukana tässä. Ja pienellä Jariksella tultiin ja oli pieni logistinen haaste siinä, kun iskarit pohjassa oli ja auto aivan täynnä tavaraa, mutta hyvin selvittiin. Eilen oltiin myöhään 9 aikaa täällä ja nyt sitten noustiin ylös ja tänään lähdetään sitten tonne Pärikalliota vähän tarkkailemaan ja tehdään siellä jossain sitten hyvää sapuskaa ja vietetään tässä Hossan kansallispuistossa sitten muutama päivä rennosti ja vähän katsellaan ympäristöä ja vietetään semmoista vähän askeettisempaa elämää. Anna mä hyvä muistakka. Jus, maksa minulle. Et oo tosi sus. Olen. Mitä sä teet? Syön tätä. Äiti, eikä haittaa, että mä sekoitin tän tällä kaakaulusikalla. Mä nuolen tän. Apua, tuolla on ehkä ne hiiriä. What? Siinä pussissa on reikiä. Oikeesti? No mä tuun kattoo. Jee, nyt se voi tuossa hyviä. Mut jos ne ruoat onkin syödä. Se on semmoinen muutama kilsa tonne Värikalliolle ja sitten tietysti sama takaisin. Lähdettiin tosiaan tästä lihapyörteen parkkipaikalta liikenteeseen, mistä toi talvireitti sinne Värikalliolle lähtee. Se on ihan hieno reitti, että se menee sitä jokivartta pitkin vähän. Ja sitten tässä on ihan tosi paljon näitä puita, joissa on tosi paljon naavaakin. Että hienon näköistä. Ei muuta kuin menoksi. Ihan kiva on kävellä tässä talvireitillä, että täällähän on nämä erämaareitit semmosia, että tässä saa mennä ihan kengilläkin siinä vaiheessa, kun tämä reitti niin kuin kantaa hyvin ja nythän se kantaa oikein hyvin, että mukava mennä. Perille. Ai et noi tuolta reunasta lähtis mukaan. Tuo, no niin, osuva tuon pesähän tossa. Pesä? Joo. Kenen pesä tuolla siinä on? Tuolla mustien tyyppien pesä. Täällä Hossassahan on tällä hetkellä noin metrin verran lunta, mikä on suurin määrä, mikä varmaan tällä hetkellä Suomessa on. Valtavasti sitä kyllä piisaa. Väriaineena on käytetty kuumennetusta rautapitoisesta savesta saatua punamultaa ja seosaineena on ollut verta tai rasvaa. Kallioseinämästä liukeneva pi-oksidi on muodostanut kuvia suojaavia kerroksia. Ja 3300-7000 vuotta sitten. Oh, nyt mä näen. Kyllä siinä jotain tuommoisia tikkuukkoja näkyy. Että siinä on varmaan joku hirvieläin tuossa. Äiti. On siinä selkeästi vuorikiipeilijän aineesta. Se on tässä keittokatoksessakin harrastettu aika paljon näitä kalliomaalauksia. Tulee puuseinää vaan tällä kertaa. Siinä on monenmoista rustausta. Ehkä tossa on joku parpapapa. Eli siihen natsopeltiinhän tulee ensin laitetaan vähän öljyä tuohon puuan pohjalle ja sen jälkeen laitetaan noita natsoja siihen. Sitten laitetaan jauhelihaa ja vähän metukkaa ja
aurajuustoa ja sitten vielä natsoja ja vielä laitetaan sitten vähän juustoraasetta päälle. Kääritään koko höskä tuommoiseen folioon ja sen jälkeen vaan nuotioon ja silleen kohtalaisella miedolla lämmöllä siinä annetaan jonkin aikaa olla, niin natso vuoka on valmis. Voisit valita minkä tahansa mandislandi. En tiedä, mä en... Mä menisin Japaniin, sama. Joo. Mä en oo käynyt kuin Ranskan siellä Disneylandissa. Mä kerroin niin sulle eilen, että Japanissa on Disneyland. Ei, kyllä mä oon tiennyt sen, mutta... Kyllä se vaan hyvä on, niin kuin aina. Suosittelen kyllä kokeilemaan retkillä tätä. Vähän siinä aineksissa on sitä kantamista, mutta jos on vaikka reissun ensimmäinen päivä, niin mikäs siinä? Samman. Päivä. Niin. Ja sä etiä, jos mikro laittaa tota, vahtokarkkeen, niin ne tuplaantuu sen koko. Kohoatko sä siellä jotenkin? Tietyllä asteella. Okei. Okay. Jää nyt ensin vähän. Ja sit hei, tota, naamalta pois hiukset, ettei ne vahtokarkkeen. Nyt tässä pikkuhiljaa lähdetään tuonne takaisinpäin kohti lihapyörrettä, mistä liikkeelle lähdettiin, ja sitten pikkuhiljaa tuonne mökille päin. Ja meillä on siellä sitten sauna siinä vuokratuvassa, niin pistetään se vähän lämpenemään tuossa myöskin. Et ihan mukava pikkupäiväretki oli tämä. Joo, me ajateltiin tossa, että tuota vettä aika hankala saada tuo saunaan, niin kello on tässä sen verran jo, että eikö oikein alkaa no, lumia sulattelee tuonne saunaan niin paljon, että tehdään huomenna sitten se operaatio, että tää ilta otetaan töiden osalta vähän rennommin. Tulin tähän vajalle hakemaan vähän puita lisää tuonne kamiinaan. Alkaa tässä mökki oleen taas lämmin, niin on hyvä hetki maistaa yksi iso eversti. Tämä ei ole topi sinulle tämä. Niin. Ah, kylmää. Silloin joku aika sitten tullut 10 000 tilaajaa täyteen tuolla YouTube-kanavalla ja kiitos vaan kaikille katsojille, tilaajille ja ennen kaikkea kanavan jäsenille. Tässä nyt lapsille kaadetaan tämmöistä muumilimpparia, että älkää siellä nyt repikö pelihousujanne. Mulla ja Hannalla on tässä sitten tämmöistä
kansi ja joku asti. Kaikkia ne keksii, niin videoita on ollut mukava tehdä ja... On ollut mukava tehdä. Joo. Nää ei oikein kilahtele mulle meillä. Muovimukit kilahtelee. Joo. Eiköhän me sitten ruveta tässä pelaamaan semmoista... Meillä on tuossa semmoinen, mikä se peli oli? Tappajavirus. Virus. Joku peli en ole ikinä pelannut, mutta varmaan otan lättyyn siinäkin sitten. En mä tää mun... Ja nostetaan... En mä ymmärrä, mitä nää kuvat tää tarkoittaa. Kohta sä ymmärrät. Mutta siis mennään vaan eteenpäin. Mistä pitää... tietää, että elin on terve? Siinä... Kukaan ei ole laittanut viruskorttia sen päälle, että esim. Jos mulla olisi nyt tässä terve elin, esim. Vaikka aivot, sit äidillä on sen värinen virus, se voi laittaa sen siihen. Sit mun pitää jollain lääkekorteilla parantaa se. Siis terve joko... elin voi laittaa pöydälle vai? No sä pieräsi kädet, miksi on sillä, että se säikäyttää mut? Maisa saa täältä aivomadon. Tätä ne lääkärit varmaan pelailee siellä taukohuoneessa aina, että en yhtään ihmettelisi. Niin. Oikeesti. Varo. Joo. Mä oon voittanut 2 peliä putkeen. Tää on aina kaikissa mökeissä mulla on se lautapeli onni. Paitsi eilen. No ne. Herätys. Huhu. Onks ihan pakko nousta? No ei pakko. Voihan tässä maailmassa valita mitä haluaa. Voisin nukkua vaikka koko päivän tässä nyt. Ja saa aina. Kai se on sitten noustava. Tänään lähdetään tuonne Konttaiselle pyörähtämään. Se on tuossa Kuusamossa. Käydään vähän katselemassa kuukkeleita ja maisemia. Ja tullaan sitten saunomaan. Tänään vähän aikaisemmin mennään nukkumaan. Päästään sitten huomenna. Huomenna on taas pitkä ajomatka kotiin. Tänään aamupalaksi pork au caramel et son rich, eli riisiä possulla ja karamelli kastikkeella. Mielenkiintoista. Mutta ei tää silti millekään toffeelle maistu. Ihan hyvä. Retkiruot.fi:stä saatte 10% alennusta käyttämällä sitä koodia retkireppu10 kassalla, niin suosittelen. Nämä pussit voi polttaa, kun ne on voimapaperista tehty, niin tuossa kaminassa helppo. Saavuttiin juuri tänne Konttaiselle ja ollaan tässä lintujen ruokintapaikalla justiinsa, mikä on tässä ihan parkkipaikan vieressä, niin tässä noita kuukkeleita pyörii. Käydään varmaan vähän ajan päästä sitten tuolla ylhäällä vielä niin vähän katselemassa maisemia. Ei ole mikään hieno auringonpaiste tässä, mutta ei voi mitään. Joo, eipä siinä nyt oikeastaan mitään lintuja ollut, että ovat varmaan jo syöneet tuossa, niin ei sen takia tuu sitten paikalle. Niin. Mutta mennään käymään tuo ylhäällä. Niin. Se on noiden tykkypuiden alle muodostunut tommosia pieniä luolia, niin lapset sinne tykkää mennä. On ne hauskan näköisiä. Siellä kiva olla piilossa. Joo. Minja! Testataan lentää! Miksi?
Niin se vaan pikkuhiljaa tässä kevät on tuloillaan ja tälläkään ei enää hirveästi tuota tykkyä ole. Että lumi alkaa tässä painaa jo sen verta kevättä kohti, että mutoilu aika paljon maahan. Pieniä paakkuja siellä täällä. Mutta edelleen ihan hienon näköinen paikkahan tää on. Tää ei ollut kovin pehmeä. Kyllähän täältä komeasti maisemia näkee. Aika tuulinen paikka vaan. Sitä noinkin voi konttaiselta alas tulla. Vähän liukas tuosta kesken. Hei. Jos oli semmonen konttaisen keikka. Nyt tästä ajellaan pikkuhiljaa takaisin mökille, että käydään tuosta kaupasta ostamassa vähän saunavesiä lisää. Ja mennään sitten saunan lämmitykseen ja tehdään jotain hyvää iltapalaa siinä. Siitä se sauna lähtee pikkuhiljaa. Hanna tuossa eilen illalla otti työkseen oikein. Sulatteli aika paljon lumia tänne, mutta käytiin tuossa kaupasta hakemassa pari tuommoista 10 litran vesitonkkaa vielä lisäksi. Niin ei tarvitse sitten tänään sulatella mitään lumia, niin päästään kaikki 4 tänne saunomaan sitten ihan. Vedetään näin ja sit pikkuhiljaa nukkumaan. Ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta vaan tässä justiinsa hiljattain noustui. Otetaan tässä pikainen aamupala ja sitten ruvetaan laittaa kamoja tonne autoon. Ahtaudutaan taas sinne pikkuseen Jarikseen kaikkien kamppeineen. Alkaa pääsiäinen tässä lähestymään, niin mulla on tässä mitäs muutakaan kuin pashaa. Nyt on onneksi luvattu tässä nollakeliä useampi päivä ja tähän on pian seuraava vuokralainen tulossa. Niin laitetaan ystävällinen teko kiertämään ja laitetaan vettä sinne. Noin. Siinä on pata melkein täysiä. Seuraavan on tänne mukava tulla. Thank you.
Olisi nyt auto pakattu pinkeeksi ja on välit ja joka paikka täynnä tavaraa ja nyt lähdetään kohti kotia. Oli ihan jees reissu, että vietettiin mökkielämää tuossa ja käytiin katselemassa päivisin vähän maisemia tuolla Värikallioa ja Konttaista ja semmoista. Ja oliks hauska reissu? Joo. Oliko ihan varmasti? Joo, no ehkä me voidaan sitten toistakin tulla. Joo, mut ei kai siinä niin. Jos tykkäsit videosta, niin paina yläpeukku ja tilaa kanava ja nähdään sitten seuraavalla reissulla. Tämmösiä mökkireissuja on ehkä vähän harvemmin tällä kanavalla, mutta tää oli vähän tämmönen erilainen video. Toivottavasti tykkäsit. Moro! Moikka!